tämän illan tuomarina toimii Matti Kleemola. Syötävalvojana Timo Lehtonen Tyrnävältä. Kakkosvalvojana Jari Alatalo Kempele. Kolmosvalvoja Tuomo Peltoniemi. Ja Kempeleen Kirin kokoonpano Jari Holman, ykkösvastuu. Ilkka Korpela, kakkoskoppari. Sami Kangasharju, kakkosvahti. Nelonen Hannu Kyllönen, kolmas pesä. Markku Puolakka, kolmosvahti. Juha Kontio, kolmas polttaja. Seitsemän Sami Melamies Lukkari. Kahdeksan Kai Honkanen, sieppari. 9 Arto Hand, kolmoskoppa. 10 Ari Erkkilä, 11 Erkki Holma, 12 Hannu Anttila. Ja kotijoukkueen kokoonpano. 1 Markku Makkonen. 2 Markku Latvalehto, kakkoskoppari. 3 Pasi Lamper, kolmoskoppari. 4 Jarkko Kokko, ykkösvahti. 5 Pekka Nousiainen. 6 Sakari Rasinkangas. 7 Jari Latvalehto. 8 Pertti Paakkola. 9 Risto Hannila. 10 Veijo Kolonen. 11 Sami Saloranta. 12 Markku Kokko. Ja pelijohtajana Simo Minkkinen. Ja Kempeleen pelijohtajana toimii... Saa suota muihin tehtäviin. Joo, kyllä vaan näin. Kyllä vaan tänne. Mä kuulan tämän, kun ne tulee. Tuu yli vaan siin. Tuu vaan yli siitä reunasta. Niin on. Ei paljon vasta. Thank you.
Kotijoukkue Rantsila voitti Hutun Keiton, aloittaa ottelun ulkona. Kotijoukkueen ulkopelijärjestys tänään lukkari Jari Latvalehto, ykkösvahti Jarkko Kokko, sieppari Risto Hannila, kakkosvahti Pekka Nousiainen, kakkospolttaja Sakari Sasinkangas, kolmospolttaja Pertti Paakkola, kolmosvahti Markku Mattonen, kakkostoppari Markku Latvalehto, kolmostoppari Pasi Lammeli. Ja vierailevan Kempeleen lyönnit aloittaa numero 1 Jari Holma. Välinnönnillä Jari Holma ykköselle lyömään numero 2 Ilkka Korpela. Ja sieltä Ilkka Korpela tarvitaan näpy etukentälle. Näin etukentä täynnä. Lyömät numero 3, Ami Kangasharju. Päällä! Heittää! Päällä! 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 Ja tässä tilanteessa, kun Kempeleen miehet eivät olleet etenemässä, miehet pysyvät petillä, lyöjällä 3 lyöntiä jäljellä. Ja tiukka tilanne, kolmas petillä päättyy eteen ja Jari Holman lähti näin koti, kun Kempeleellä takapetät täynnä. Ami Kangasharjulla 2 lyöntiä jäljellä. Ja näin Jari Holma tuo Kempeleen avausjuoksun. Takapesät täynnä lyömässä numero 4 Hannu Kyllönen.
näin. Hanna Tulosen tarjoamaa koppia ei otettu. Syntynyt ottelun ensimmäinen ajopurkana numero 5, Markku Puolakka. Korpelan kotipaikalle. Markulla yksi lyönti jäljellä. Etupesät täynnä jatkuu kalojen tasolla. Ja Puolakan viimeinen lyönti tuonne polttolinjalle onnistuu. Ja näin Kempeleen ajo jatkuu. Ja tätä ajo purkamaan numero 6, Juha Kontio. Lyöntit nousee suoraan kopiksi Pertti Paakkolalle, näin Kempeleen kenttä tyhjäksi. Kentälle pyrkimään numero 7, Sami Melamies. Melamies haluttaa itsensä ykköselle, lyömään numero 10, jokeri Ari Heikkiä. Tässä haavat ykköselle lyömään numero 9, Arto Hank. Tästäkin haavat ykköselle kentälle pyrkimään joukkueen kärki numero 1 Jari Halma. Ja tällä toisilönillä Jari Halma ykköselle lyömään numero 2, Ilkka Korpela. Ja näin Ilkka Korpela saattaa Jari Halman kakkoselle. Mies itse ykköselle lyömään numero 3, Anu Kangasarju on viimeinen lyöjä, mikäli juoksua ei synny tästä vuoroparista. Ja näin Amilta taidokas varsin lyöntä tuonne polttolinjalle, takapesät täynnä, Amilla kaksi lyöntöä jäljellä.
Tänne tarjon lyönti jää kautta linjalle tuonne rippitaululle. Mutta viimeinen lyönti sitten kannistaa. Tänne tarjon lyöttelössä toisen juosin. Juosin tuona Ilkka Korpela. Ja niin kumpele on siirtänyt otteensa Saksingalla johtoon. Kannasarju ykkösellä lyömään numero 4, Hannu Kyllänen. Ja siellä Hannu Kannasarju yrittää lilahtaa pallo tällä lyönnillä. Hänen mielessä kuitenkin kolmas risti kakkoselle. Näin Kempele on käyttänyt ensimmäisen sisäluoron, tehnyt ottelussa kaksi juoksua. Seuraava. Hyvä! Ja näin puhkoa. Kotijoukkueen kärki Markku Mattonen Kempeleen polttolinjan mies ykköselle. Lyömään numero 2 Markku Mattolehto. Tämä Markun viimeinen lyöty nousee kopiiksi ja näin kenttä tyhjäksi kentälle pyrkimään numero 3 Pasi Lamperi. Ja näin Pasi Lamperi väärällä kentälle lyönnään numero 4 Jarkko Kokko. Väliin näin toki jatkolle, että sehän päivät lyömään numero 5, Pekka Nousiainen. Viimeinen lyönti lähilaiton miehet takaisin etupesille lyömään numero 6 Takari Ratikanne. Polttolinjalle. Näin on kotijoukkueelle syntynyt ottelun ensimmäinen ajatilanne. Ja tätä ajat purkamaan numero 7, Jari Latvalehto. Jari
linjalta. Hanno Kyllönen hakee hienosti Jari Lyönnin polttolinjalta. Toinen ritsi taululle. Ajotilanne jatkuu. Tätä ajoa purtamaan numero 8 Pertti Paakkola. Ja siellä tiukka kotikuolemaa ja näin kolme risti taululle. Seuraava vuoro Raikka tuli aloittamaan numero 8. Pelattu ottelussa. Hanno Kyllösestä haavat ykköselle lyömään numero 10 jokeri Ari Erkkilä. Ja näin jokeri Erkkilä selvittää itsensä ykköselle lyömään numero 6 Juha Kontio. Kontiolta kannus näkyy tuon etukentälle Erkkilä kakkosella, Kontiolla 2 lyöntiä jäljellä. Ja Kontio selittää itsensä ykköselle, etupeset täynnä, lyömään numero 7 Sami Melamies. Tässä toisessa vuorossa vuoroparin ensimmäisen ajotilanteen ja ajaa purkamaan numero 8 Kai Honkanen. Kattopuolilta laittomaksi, 2 lyöntiä jäljellä. Ja näin Kajan kaselta puhdas hupi. Ari Erkkilästä ensimmäinen risti kotitaipaleelle. Sitten Honkasen viimeinen lyönti nousee kopiiksi, näin kenttä tyhjäksi. Lyömään numero 9, Arto Hanna. Ja näin myös Arto Lantessa haavat ykköselle lyömään joukkueen kärki Jari Holman.
Ja näin Järisen liittää itsensä ykköselle. Lyönnään numero 2, Ilkka Karpela. Viimeinen löysi lähiäyttömäksi toinen taululle lyömään numero 3, Ami Kangasarju. Ami on taas tämä vuoro viimeinen lyöjä, mikäli ei lyö tuota Jari Halmaa, että tykätään taakka. Lyötiin loppui Kempeleen toinen sisävuoro. Se oli tällä kertaa tuloksetun. Koti jo Kempeleen seuraavaan vuoron jäi lyömään numero 5. Korjaa. Ja näin. Perttu Paakkola peruslyönnillä ykköselle. Häntä saattelee numero 9, Riitta Hannila. Kenttään näin etupesä täynnä. Lyönnän Riitti Markku Mattonen. Tätä jo purkamaan numero 2, Markku Lakolehto. Painostusajotilanteiden muodossa jatkuu. Ajo kuolleita. Tätä jo purkamaan numero 3, Pasi Lamberi. Markku Mattonen 3-3, Markku Lakolehto 2-3, maailmalle varressa edellisen juoksi lyöjä, Pasi Lamberi. Ja siellä
Solma Kaalilla ei pallo pysy pantassa. Kotitaipalalle kuitenkin ensimmäinen risti. Pasilla yksi lyönti jäljellä. Täpillisesti saavat ykkösellä. Markkula Telehto odottelee kolmosella kotiutusta. Maailman varressa numero 4. Jarkko Kokko. Ilta Korpela hakee hienosti Jarkko Kokon kopin kakkorajan tuntumasta. Näin Jarkko haluat ykköselle lyömään numero 5 Pekka Nousiainen. Ja näin siellä Pekka Nousiainen pudotetaan taktisesti ykköselle lyömään numero 6 Sakari Rasinkangas. Ja sakkena sitten vetohon etukentälle. Syntynyt ajatilanne ja tätä ajoa purkamaan numero 7 Jari Latolehto. Toinen riisi kolmoselle, etupesä täynnä, lyömä numero 8, Pertti Paakkola. Urheilu kentällä Rantilan Raikas, Ruutin Intot, D-pojat, kello 14.00.
Ja näin Hannu Kyllönen selittää itsensä ykköselle, lyömään numero 5, Markku Puolakka. Kakkosjoukkue lähtee ihin huomenna urheilutalolta kello 6 kautta. Kasilanterille topikit, pesä tyhjäksi, lyömään numero 6, Juha Kontio. Ja näin Juha Kontio selvittää itsensä ykköselle, lyömään numero 7, Sami Melamies. Viimeisellä kovalleen polttolinjalle etupeset täynnä lyömään numero 8 Kai Honkonen. Honkaselta varsin lyönti ykkö rajaan, takapetet täynnä, Honkasella kaksi lyöntiä jäljellä. Ja näin Honkanen selvittää itsensä ykköselle, Kempeleellä syntynyt ajat. Ajo tuoleista, ajaa purkamaan numero 10, korjaa numero 12, Hannu Anttila. Antila lyönti suuntautuu kopiksi Pertti Paakkolalle, näin kotipesä maalla, ajotilan etupesien osalta jatkuu, Antila on yksi lyönti jäljellä. Tällä kertaa Antila sijoittaa hienosti lyöntinsä tuonne polttajien ja kopparien näihin, ajotilanne jatkuu, tätä ajoa purtamaan numero 1, Jari Holmo.
Merkotulleet nousee kotiisti Petsi Paakkolalle, jolle haava kotipaikalle. Ajo etupäteen osalta jatkuu Halmalalla, kaksi lyöntiä jäljellä. Riitta Vanhala hakee roistavan kopintoa, miehen kolmoselle ensimmäinen risti taululla. Ja Halman viimeinen lyönti jää, etupä saa laittomaksi toinen risti taululle, lyömää numero 2, Ilkka Korpela. Ilkka Korpela selvittää itsensä ykköselle, lyömään numero 3, Ami Kangasharju. Ja jälleen on tuttu tilanne, eli Ami on jossain juoksua sinnyt tämän vuoroparin viimeinen lyöjä. Kempele kuitenkin tekee kolmannen jaoksen jälkeen risti kakkoselle ja näin on. Ja Kempeleltä jää seuraavaan vuoron aloittamaan numero 4. Ja Kempele oli kolmas juoksutaululle. Ja näin Markku selvittää itsensä ykköselle lyömään numero 2, Markku Latolehto. Ja tämä Markun kaikolyönti jää kopiiksi lukkarille ja näin Markku matkaseessa haavat kakkoselle. Ja sitten Markku Latolehto välilyönnillä ykköselle lyömään numero 3, Pasi Lamberi. Vaihtolehtotyöskentelyä Markku Latolehto kakkosella, Pasi Lamberi numero 4, Jarkko Kokko. Hey, how's it going?
järkeitä. Kannet Karhulinko. Toimitu kentälle, että meidän Markkula kolmessa kolmosella. Patilan Riikkisellä. Järkala yksi lenti jäljellä. Ja näin syntynyt kotijoukkueelle ajo puolelta, ajo purkamaan numero 5, Pekka Nousiainen. Pallo putoaa kentälle nuorilta lukkarilta Sami Melamieta, ja näin kotijoukkueelta on nyt ottelussa viidennen juoksun. Juoksu lienee Pekka Nousiainen. Ja näin tekaista haavat ykköselle, takapetet täynnä, lyömään numero 6, Sakari Rasin kannet. Ja näin kentälle pudottaa taktillisesti Sakari ykköselle syntynyt ajatilanne. Edelleen ajo puolelta, ajo purkamaan numero 7, Jari Kassalehto. Tiukka kotikuolema, ensimmäinen risti taululla, ajotilanne jatkuu, ajaa purkamaan numero 8, Pertti Paakkola. Ja järkkokokousta toinen risti kotitaipaleelle, Pertti lakatti lentiä jäljellä. Ja näin Pertti ykköselle, ajotilanne jatkuu, ajo kahdella puolella ja tätä ajo purkamaan numero 9, Riitta Hannula. Kotijoukkueen 6-3 ja se juoksu. Ja sieltä järjestä kolmas riski kolmoselle. Pelattu ottelua 3 vuoroparia. Tilanne kotijoukkueen hyväksi 6-3. Ja kotijoukkueen seuraava vuoron ja ehdottoman numero 1 Markku Makkonen. Kempeleen neljännen vuoron aloittaa numero 4, Hannu Kyllönen. Hannu Kyllönen väärällä ykköselle lyömään numero 5 Markku Puolakka.
Markku Puolakka vetää se kopin Markku Latvaleiralle. Näin tätä Tyyäkki kentälle pyrkimään numero 6 Juha Kontio. Ja näin Juha Kontio selvittää peruslyönnillä itsensä ykköselle. Lyönnään numero 7 Sami Melami. Ja Sami lujalla polttaminen lyönnillä selvittää Juha Kontion kakkoselle. Sami itse ykköselle. Lyönnään numero 8 Kai Honkanen. Ja sieltä Sami Melämiestä Riste kakkoselle, samanaikaisesti Juha Kontio kolmosella, Kai Honkaselle. Kai Honkasesta haavat pitkäselle, lyömään numero 9 Arto Han. Kakkoselle lyömään numero 1 Jari Holma. Ja näin Jari Holma peruslyönnillä ykköselle, etupesä täynnä, lyömään numero 2 Ilkka Kortola. Ykkösellä Jari Holma ja näin Ilkalta viimeinen lyönti. Suuntautuu tuolle suoraan Risa Amilalle ja näin pesä tyhjäksi lyömään numero 3 Ami Kangasarju. Ja näin Ami Kangasarju selvittää itsensä ykköselle lyömään numero 4 Hannu Kyllönen. Ja tänään
Kilvosen lyönnin hakee Pati Vamperi hienosti kotiin jälleen. Petää tyhjäksi. Lyönnään numero 10 jokeri Ari Erkkilä. Kirjasta haluaisi ykköselle lyömään numero 6, Juho Kontio. Kalle puu, katsomisi, missä minä ajan! Ja näin Juho Kontio vaaralla ykköselle lyömään numero 7, Sami Melamie. Kaarisan Kai Honkanen. Honkanen näkyttelee Kempeleille ajotilanteen, ajaa purkamaan numero 9, Arto Hans. Ja mikä johtaa ei synny, on arvottoman sisävuoron viimeinen lyöjä. Jarkko Kokko hakee hienosti tämän hantin lyönnin kotiutta ja myös Juha Kontio tahaavat kotitaitolleen. Kempele tekee viidennen juoksun. Ja näin sinne syntyi kolmanneksi kakkoselle. Ja näin Kempele on kaventanut tilanteen 6-5. Kotijoukkue tulee neljänteen käyttävään vuoroon lyömään numero 1 Markku Makkonen. Kempele suorittanut paidan, kentältä pois numero 4 Hannu Kyllänen, tilanne numero 12 Hannu Anttila. Ja
Ykkäselle löymään numero 2 Markku Lasso-Lehto. Viimeinen lyönti katsopuolelle näpi laittomaksi, ensimmäinen riitti taululle lyömään numero 3 Pasi Lamberi. Ja näin siellä Markku Matkonen syöksyy kauniisti katsopuolelle, samalla syntyy varaheitto. Otkulpesa Taina lyömään numero 4 Jarkko Kokko. Markku Matkonen että toinen reitti kolmosella. Jarkko Leikki lyönti jäljellä. Ja näin Jarkko ykköselle Pasi Lanteri kakkosella. Maailmanvalvonta numero 5 Pekka Nousiainen. Neljä vuoden paria tilanne jännittävä kotijoukkueen myös johto 6-5. Ykköselle viemään numero 2 Ilkka Korpela.
Korpalan viimeinen lyönti, lähipesä laittomasti, ensimmäinen risti taululle, lyömään numero 3, Ami Kangasarju. Poikien lailaittomat jatkuu. Tällä kertaa lyötyvuodessa oli Ami Kangasarju toinen risti taululle. Lyömään numero 4 Hannu Anttila. Kakkoselle kolmannen riistin, pelattu ottelu on puoli matkaan, tilanne kotijoukkue hyväksi 6-5. Mattoni. Itsensä jälleen ykköselle lyömään numero 2 Markku Latvalehto. Matkosesta ensimmäinen risti kakkoselle, Markku Latvalehto ykkösellä, lyömään numero 3, Pasi Lamberi. Pasi Lamperista haavat ykköselle lyömään numero 4 Jarkko Kokko. Ja näin Jarkko kumauttaa itsensä ykköselle, etupesä täynnä, lyömään numero 5 Pekka Nousiainen. Markku Latvalehto kolmosella, Jarkko Kokko kakkosella, Pekka Alat kaksi lyöntiä jäljellä. Ei vielä jarkkaa, että saa poikin kuulta. Yksi kuulu. Maina työ, joka on. Aina kuulu. Ei,
Pekkamäisiäisestä kommentti ykköselle tasapesä täynnä lyömään numero 6 Sakari Ratikangas. Ykköselle tyyntynyt kotijoukkuuden ajo kahdella puolella, ajo purkamaan Jari Latvalehto. Kotitaipaleelle kotijoukkueelle kolmas riisteitä lakuottelua. Viisi vuoropareja, tilanne kotijoukkueen hyväksi 6-5. Kempeleen kuuden vuoron aloittaa numero 1 Jari Holma. Hyvä jätkä! Hyvä, kiitos. Kempele häviää, Kempele on huono. Hyvä Jassi, hyvä! No niin, jäämään! Kaikki mukaan, kaikki mukaan! Hei! Hei! Ensimmäinen riisti ykköselle lyömään numero 2 Ilkka Karpela. Jari Holma selvittikin itsensä ykköselle viemään numero 2 Ilkka Karpela. Näyttävä näppy etukentälle, etukäsä täynnä, lyömään numero 3, Ami Kangasarju. Kempeleelle syntynyt ajo kuolleita, ajoa purkamaan numero 4 Hannu Anttila. Hei! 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 Hei
Sairaiton ensimmäinen risti kaululle lyömään numero 5 Markku Puolassa. Ja näin on syntynyt Kempeleelle ajotilanne, ajoi purkamaan numero 6 Juha Kontio, ajoi yhdellä puolella. Ja siellä oli tällä kertaa lekkari Jari Lakkalaista nopeampi Ilkka Korpelaa, toinen riitti taululle, maailmanvarassa edelleen Juha Kontio. Ja näin Kempeleen ajotilanne jatkuu, ajoo kahdella tuolleilla ja tätä ajoo purtamaan jokeri Hannu Kyllönen. Ottelussa 7-6 tätä syyjäksi lyömään numero 8 Kai Hontanen. Ykköselle lyömään numero 1 Jari Halma. Ja niin, Jari Halma selittää itsensä ykköselle lyömään numero 2 Ilkka Korpela. Korpela lyöti nousee kopiksi, Jari Halmasta haavat kakkosaipaleelle, Vilkalla kaksi lyöntiä jäljellä.
arvoista. Eiköhän nyt ole niin. Kuusi vielä. Korpelasta haavat Kikkaselle lyömään numero 3 Ami Kangasarju. Ami Kangasarju selittää itsensä Kikkaselle lyömään numero 4 Hannu Anttila. Laittomasti kolmas rikki taululla seuraavaan vuoroon. Kentäkätä jäi aloittaa numero 5. Ja niin, Jari Väärällä ykkösen lukkuun numero 8 Pertti Paattola. Ensimmäinen rysi kakkospaipaleelle Pertti Paakkola ykkösellä lyömään numero 9 Riitta Hammila. Ja näin Paakkolassa ja Hammilassa haavat lyömään numero 1 Markku Mattonen. Markkosesta haavat ykköselle lyömään numero 2 Markku Latvalehto. Lehto kaunilla välimennillä ykköselle. Häntä saattelee numero 3 Pati Lamberi. Etupesä täynnä, maailman varten numero 4, Jarkko Kokko. Ja siellä kiikka pesätilanne kolmasella, Markusta Niukka, Risti kolmasella, toinen Risti täydellä. Kaarin!
näin. Järkkösen liittää itsensä ykköselle, etupesä täynnä. Leonaa numero 5, Pekka Nousiainen. Jarkko! Ja näin Pekka Nousiainen näpyttelee etukentälle syntynyt kotijoukkueelle. Ajotilanne ajaa purkamaan numero 6. Sakari Rasin kannon. Nelkattelijointi nousee kotiksi, näin kotitaitavalla haava. Ajotilanne kuitenkin jatkuu, säkellä kaksi lyöntiä jäljellä. Ja tämäkin lyönti nousee kopiksi, näin Jarkko Kokosta haava kolmas taipaleelle. Ja näin siellä Pekka Nousiainen käyttää Kempeleen runkokentän tarvaudessa hyväkseen, livahtaa kakkoselle. Rakella yksi lenti jäljellä. Kotijoukkuilta jäljellä numero 7, Jari Lakko-Lehto. Pelattu ottelua 6 vuoropari ja kentää sinne jatkaa ottelua. Ja näin Markku Puolakkaa selittää itsensä ykköselle. Lyönnään numero 6, Juha Kontio. Ja sieltä Pasi Lampari hakee polttolinjalta kopin, näin Markku Puolakasta haluat katsoa taipaleen. Juha Kontiosta haluat ykköselle,
lyömään numero 7, Sami Melamies. Ja näin Sami Melamies sahaa pikkaselle lyömään numero 10, Ari Erkkilä. Pikkaselle lyömään numero 9, Arto Han. Ja näin kentäleli on tympinyt ajo kuolleetta, ajo purkamaan numero 2, Ilkka Korpela. Kolme tilanne maailman varten, numero 3, Ani Kangasarju. Tuo sitä voimansa kaikkialle etulaan. Mitä kohdin koko sitten? Yritti takala, että minulla on petti tänne etulaan. Voi voi. Jaa, hyvynyt tänne. Vaami. Ja näin Ami Kangasarju sahaa pikkaselle lyömään numero 4, Hannu Anttila. On viimeinen lyöjä, ellei lyö juokkaa. Mitä toinen, milloin Ari tänään käytä?
Matti kolme reitti taululle. Seuraava vuoroa Kempeleltä jäi lyömään numero 5. Ykkäs sarjassa tuomaria. Näin. Jari selvittää itsensä ykköselle lyömään numero 8, Pertti Paakkola. Ja näin, Paakkolalta kaunis luovutus kakkospuolelle, Jari kakkosella, Perttillä kaksi lyöntiä jäljellä. Koppia ei vedetty kotijoukkueella, etupäät täynnä lyömään numero 9, Risto Hannila. Lyönti oli hyväksytty, takapäät täynnä, Riittola kaksi lyöntiä jäljellä. Ja näin kotijoukkueelle syntynyt hajoa purkamaan numero 1, Markku Matsonen. Jari Latvalolle seurasta ensimmäinen risti kotitaipaleella. Ja näin Markun tarjoamaa koppia ei otettu. Kotijoukkueen ajat jatkuvat. Tätä ajoa purkamaan numero 2, Markku Latvalehto. Kolmas lyönti kaunisti tuonne väliin, ajotilanne jatkuu, ajo kahdella puolella, ajaa purkamaan numero 3, Pasi Lamberi. Ja tämän Pasin merkittelyt menee Arto Hantille kotiiksi, ja näin kotitaipaleille haavat. Siellä pallo polttelee kolmottensa Markku Puolakan räpinässä, näin Markku Matkonen kolmosella, Pasilla yksi lyönti jäljellä.
hyvin päällekkäät maistelunit jatkuvat. Kotijoukkueella on jatkunut ajot ja tätä ei ole purkamaan hänelle numero 4, Jarkko Kokko. Ja siellä marssimatturissa kolme risti kotitaipaleen Leppelä ottelua 7 vuoroparia. Kentälle johtaa edelleen 7. Markku Puolakasta Haava Tykkäselle lyömään numero 6, Juha Kontio. Peruslyönnillä ykköselle lyönnään numero 7, Sani Melamies. Hannila hakee tämän Melamiehen lyönnin hienosti kotiiksi. Vaasanalla Juha Kontio kakkoselle ensimmäinen risti taululle lyömään numero 8, Kai Honkanen. Ja näin Kai Honkanen selvittää itsensä ykköselle lyömään numero 9, Arto Hanki. Ja näin, Arto Lantista toinen riitti ykköselle, Kai Honkasesta haavat kakkoselle, maailman varteen numero 1, Jari Halma. Ja näin, Jari Halma selvittää jälleen itsensä ykköselle, häntä saattelemaan numero 2, Ilkka Korpila. Ilkka Korpelalta kolme lähilaisenta, kolmas riitti taululle.
Kempele käyttänyt kahdesta sisävuoroa, saan paikkaa 7 Juokko. Ja näin. Kierrätkö näyttää mahtavaa lyötön työskentelyä mies ensimmäisellä lyönnillä Ykköselle. Häntä saattelemaan Riisi Pekka Nousiainen. Kakkoselle, Pekka Nousiainen ykkösellä, lyömä numero 6, Sakari Ratikangas. Toinen riisti, Sakari Rasinkangas ykkösellä, lyömä numero 7, Jari Latolehto. Ja näin, Järin kovalijapisto on polttolinjalle. Sakari kakkosella, Jari ykkösellä, lyömä numero 8, Pertti Paakkola. Pertti Takanus, Matti Katospuolelle, Hara Eton saattelemalla, Sakari Rasikangas kolmosella, Jari Latolehto ykkösellä, Pertti Takanus lyöntiä jäljellä. Pertin tarjoama kotti otettiin. Järistä ja Pertissä haavat. Viennään numero 9, Risto Hannila. Hyvä Risto! Jännittävä 7-7. Juosulijana numero 9, Risto Hannila. Maalivahdissa numero 1, Markku Makkonen. Markku vetää taktillisesti kopitolle takakentälle, pesä tyhjäksi. Kentälle pyrkii, joukkue kärki, Markku Latolehto. Lamberi. Seuraava lyöjä.
Ja näin Pasi Lamperista Haavat Pikkaselle syömään numero 4, Veijo Talonen. Veijo Talonen haavoittaa itsensä Pikkaselle lyömään numero 5, Pekka Norre Nousiainen. Kanoisesta haavat Ykköselle lyömään numero 6, Sakari Rasinkangas. Välilyönnillä Ykköselle, häntä saattelemaan numero 7, Jari Lakkolehto. Ja näin Haraeton turvin Sakari etenee kakkoselle. Sakari kärsii liian aineesti näin miehessä kolmariksi taululle. Alkaa ottelun viimeinen vuoropari tilanteessa 7-7. Ja näin maailmanvarressa jokeri Ari Eskilä selvittää itsensä Ykköselle lyömään numero 4, Hannu Anttila. Polttolinjalle kentälle täyttänyt etupesä lyömään numero 5 Markku Puolakka. Ja näin Risto Annila toimii jälleen kauniisti kentälle poikien vaihtolyönnit. Pari Erkkilässä risti kolmas taipaleelle. Markku Puolakalla kaksi lyöntiä jäljellä. Ja siellä pojat taisteli ottamassa pallosta, kuitenkin pallo jäi räpylään ja näin Hannu Anttilasta haavat kakkostaipaleelle. Puolakalla yksi lyönti jäljellä. Ja näin Markku Puolakan viimeinen lyönti Ykköhojassa laittomasti, toinen risti taululle lyömään numero 6 Juha Kontio. Juha Kontiosta haavat Ykköselle lyömään numero 7 Sami Melamies.
Hanimela miehestä Haava Ykköselle lyömään numero 8 Kai Honkanen. Mies Kai Honkanen haavoittaa itsensä ykköselle lyömään numero 9 Arto Hanki. Ainakin tässä vaiheessa sarjan ensimmäisen pisteen. Kotijoukkue tulee paikkojalle uudelle sisävuorolle. Lyönnit aloittaa numero 7 Jari Latvalehto. Häntä päättelemään numero 8 Pertti Paakkola. Ja Pertti palauttaa vaihtolyönti tuonne kakkosrajalle. Hän häntä päättelemään Jari Rakelehto. Kakkosella Pertti Paakkola. Ykkösellä mailan varten numero 9 Risto Hammila. Liukka tuulemaa kolmas paikalla ja ensimmäinen Risti Paulilla. Ristolla kaksi lyöntiä jäljellä. Ja näin Risto ykköselle, Pertti Paakkola kakkoselle, näillä varjossa numero 1 Markku Makkonen. Pertti Paakkolaasta kannerisi kolmas paikalla ja kaksi riskiä. Täällä on maalin varressa edelleen Markku Makkonen. Ja näin tämä kiihkeä paikallistamppalo on päättynyt. Thank you.
Ottelussa palkitaan seuraavat pelaajat, vierasjoukkueen kakkospalkinto Jari Holmo. Kotijoukkueen kakkospalkinto Risto Hannila. Kempeleen ykköspalkinto Ami Kangasarju. Ja kotijoukkueen ykköspalkinto Jarkko Kokko.